niin, terve. Hei, ketkäs meillä istuu täällä? Sama mies kuin viimeksikin Hämeen linnassa. Ei juman kautta! Kousaa Lahdesta. Miten sä täällä taas oot? Mulla on helvetin hyvä tuuri. No näköjään. Lotto vetämään. Kuka täällä on? Vili. Morjesta, Vili. Noniin. Morjesta. Janna. No niin, terve. Mistä päin? Täällä oli Lahti. Nurmijärvi. No niin, seuraava järvi paikka. Siinäjoki. No niin, hei. Saadaan vähän niinku thrilleriä tähän, kun on kotiedustustakin. No ootteko te nyt itse niinku minkälaisia autoihmisiä? Vili, ootko sä autoihmisiä? No mulla ei kortti ole niin pitkään ollut. Kyllä mulla tommonen E92 Bemari oli alkuun, mutta 90 Manki oli ennen sitä. Okei. Toi kuulosti just sieltä. En oo kauheasti Jari Sillanpäätä kuunnellut, mutta Malagaan ja sit niinku Satulinna ja kaikki Greatest Hits -biisit, niin ne on parhaimpia. Eli oot sä vähän ainakin. Mites täällä? Ihan perheauto vaan. Että. Okei, toi oli masentava vastaus. Eteenpäin pääsee ja taaksekin. Se on hyvä. Se on hyvä. Ei tarvikaan. Mites sitten imitointi? Pystytkö imitoimaan lintua? No, mitä Ville? Kukko lähtee. Aika hyvä kukko. No niin. Mä tykkään tästä, että on vähän sellainen nyrkkeilymatsin semmoinen face-off. Joo, tässä niin kuin jo näitä, että minä osaan linnun. Minä osaan kukon, saatana! No miten Seinäjoki? Ootko autoihmisiä? Oma autoni on kuolemankärry lempinimeltään Ford Fiesta, niin en ole kyllä. Johtuuko se siis se kuolemankärry nimi siis kuskista vai siitä autosta? Siitä autosta, koska se on koko ajan rikki. Sen takia. Et ole miettinyt vaihtamista kuitenkaan? Ei ole varaa. Okei. Okay. No ei ole tämänkään kisan jälkeen, koska tässä ei ole rahapalkintoa. Mutta hei, mikä lintu sieltä lähtee? Kakaa! Mikä ikinä se olikaan? Annetaan sillä aplodit. Jep. Ja tässä kisassa ei nyt kuitenkaan tarvitse lintua imitoida, niin kuin tosiaan sanottiin. Voice of Amis -auto on kisan nimi. Kyllä. Ja meillä on kolme autoa, jotka on Viki ja Köpisen on kuuntelijoiden autoja. He ovat saaneet laittaa kuvan, ääninäytteen ja speksit siitä autosta, jotka me nyt sitten jokaiselle kilpailijalle näytetään heidän oma auto. Ja teidän pitää sitten ennen kuin me soitetaan se oikea ääninäyte, niin kertoa äänellä, että minkälainen ääni tästä mistäkin autosta lähtee. Seinäjoki, teidän edustaja, niin hän näyttää tuli epätoivoinen nauru tuli tuolta suusta jo. Sori. Mutta meillä on nyt täysin random järjestys. Kyllä. Ja Ville, sä saat nyt päättää mun puolesta sen, että kuka menee ensin. No lähdetään tuolta, 1, 2, 3. Tehdään näin, 1, 2, 3. No ensimmäinen auto. Joo. Meillä on mä luen nää suoraan paperista, koska mä en tiedä mitä nämä on. Mutta tämä on Volkswagen Golf MK4, 1.8 20V turbo, 03 vuosimalli, 3-tuuman downpipe plus suoraputki. Isompi intercooler vaihdettu ja ohjelmoitu. Saitko tästä jotain, niin heräskö sulle jotain fiiliksi, että millainen se voisi olla? Kyllä mulla on sellainen vahva tuntuma. Okei. No sä voit vähän hakea sitä ääntä ja sitten kun sitä pyydetään suoritus, niin. Hae sieltä vaan, sano sit kun sä oot valmis. Sä oot valmis, okei. Okay. No niin, okay. Odota hetki. Se oli aika hyvä, mutta oliko se yhtään niinku oikea? Mä edelleen aina niinku rakastan ylipäätään kaikissa meidän lähetyksissä sitä, että jos joku laittoi vasta nyt kanavan päälle, on silleen niinku, että vois katsoa, mitä Viki ja Köpi showissa tapahtuu, niin 500 ihmistä katsoo hypnoosissa, kun ihminen murisee täällä lavalla. Mutta oliko se sinne päinkään? Tässä tulee Volkswagen Golfin ääninäyte. Aika hyvä! Se oli pystymettästä, niin aika jees. Mä pahoittelen. Mä en olis arvannut tätä, kun me ei oo ikinä tehty tällaista ohjelma-asiaa, mutta mä vähän kiihotun tässä samalla. Mä en voi sille mitään, mutta joku musta herää joku eläimellinen vaisto. Vili, sä oot seuraava. Alright. Oot sä valmis? Otetaan sun seuraava auto tonne kuviin. Näet, sä oot vähän kattella sitä visuaalista. Ui, miten se kovia. Se on Toyota. Tämä on Toyota Soarer. Ja moottori tässä on 1JZ GT. Mä luulen, että hän on laittanut rekkari tähän. Siis mitä helvettiä. 1JZ GTE non-VVTi, eli 2.5-litrainen suorakuutonen tuplaturbo plus 300 hevosvoimaa. Se on kova. Minkälaisia fiiliksiä herää? Mulla oli
nyt saadaan turboääntä. Kokeillaan saada. No, kokeillaan niin. Saada turboääntä. Okei, katsotaan miten lähtee. Valmistaudu suoritukseen. Oi, joi! Siellä oli vähän turboa. Klassikko, klassikko. Mä kuulin sen pienen turbon sieltä, mutta katsotaan, miten käy Ville. Minkälainen ääni kuuluu oikeasti tästä Toyotasta? Siitä tuli huti. Ei, se ei nasahtanut. Siitä tuli huti kyllä. Mutta hyvä, kun mä olisin lähtenyt tuolla samalla fiiliksellä kyllä. Turbo aina varma. Turbo aina. Se on minunkin mielestäni tuonne viheltävä. No mitä? No perheautos on ihan samanlaiset. Äijä siinä ratissa Prisma parkiksella. No niin, kolmantena ja viimeisenä. Niin, nimenomaan ja nyt niinku tupla edustuksella näissä karkeloissa. Ne katsotaan se minkälainen se sun autos on. Sehän on sun ihan kohille. Onko toi terassi kiinni tuossa autossa vai onko se tuossa takana? Ei, tuolla takana joku roskis, että kyllä se on tuossa autossa. Okei. Okay. Kyllä mä näkisin kanssa, että se on siinä. Paljon tää lähentelee sun perheautoasi? Mulla on liisattu, että on se vähän siistimmässä pinnassa. Okei, okay, joo, mutta samanlainen terassi on kuitenkin. No mitkä speksit tästä? No tää on kuka Peugeot 306, 2.0 HDI, 90 heppaa, mutta tuntuuko olisi 500 heppaa. Löytyy kuppipenkkiä, rekkaverhoa, Wunderbaume, juoma-automaatti takapenkkiläisillä ja tietenkin äänentoisto on vähän laitellut, että kuulee, kun kylällä pörrää menee. Terassi katolla niin ei ole pahitteeksi pysähtyä välillä näin aurinkoisillakin kelillä nauttimaan jotain janojuomaa. Ja jos liian kuuma tulee, niin autinkovarjokin, eli aurinkovarjokin on matkassa. Tämä on jokavuotinen perinne ja Instagramista löytyy entisiä samanlaisia, mitä ollut hashtag liikkuva terassi. No niin. No mitäs liikkuvasta terassista, niin mitä veikkaat? Onko tämä niinku rämäinen vai onko tämä semmoinen, onko se 500 hepan kuulonen sitten kuitenkin? No kohtahan sen kuulet. No sittenhän me kuullaan. Oota hetki. Lähden nyt saatana. Oho! Pena, ootko siellä valmis, kun oot männä? Siis, tää show kirjoittaa itse itseään. Siis meillä ei olisi ollut ikinä rahaa mihinkään oikeaan ääninäyttelijään. Kyllä, siksi mä stalkkaan teitä. Näin vaan rytmikorjaamalla niin audioteatteri pyörii. Aivan mahtavaa. Mutta miten käy? Minkälainen oli todella tämän terassikalusteisen Peugeot ääni? No kyllä, sieltä no, löytyi siellä vähän. Oli siellä jotain samaa, kyllä. Raikkaria vasten vedetyt äänet oli pitkälti samanlaiset. Ei mennyt vaihe sisään. Tärkeintähän tässä nyt on tietysti saada sit voittaja tässä vielä selville. Totta kai. Ja valitettavasti niin me emme voi sitä päätöstä tehdä. Ei missään nimessä. Vaan tämä päätöksen tekee täällä paikalla oleva erittäin hikoileva rytmikorjaamon yleisö. Otetaan ihan klassinen huutoäänestys. Täältä nostaa kilpailija käden, silloin saa huutaa, jos on sitä mieltä, että hän oli numero ykkönen. Ja kyllä meillä sitten sen verran hyvät korvat on, että me kuullaan, että kuka on sitten selvä ykkönen ja saa eniten desibelejä taloon. Lähdetään täältä kolmosesta. Kuka on sitä mieltä, että kilpailija numero 3 on voittaja? Joo, hyvät on. Kuka on sitä mieltä, että Nurmijärven oma poika kilpailija numero 2 on voittaja? Oi. Se oli varmaan se ohiammuttu turbo, se oli se. No miten sitten? Kilpailija numero 1. Voittaja on selvillä. Koti kylä. Anna on voittaja, onneksi olkoon. Mahtavaa. H.P. Parviainen. Sua kutsutaan HP:ksi. Kyllä. Tuleeko se sanoista
huonopaneen vai huonopaneen? Sun äiti tietää. Okei. Saakeli. Se ei murru. Se ei murru vielä. Se ei murru vielä. Sä harrastat lumilautailua? Kyllä. Harrastatko sä sitä sen takia, että sä tykkäät muutenkin mennä elämässä sana alamäkeen? Helppo suunta. Kauan sä oot lautaillut, siis ihan pienestä pojasta asti? Joo, yli 30 vuotta. Okei. Okay. Mikä paras lempitemppu? Metodi. 30 vuotta ja metodi. Se on ainut kato, mitä nää osaa. Tai mitä on osannut koko 30 vuotta. Nyt naama peruslukemille. Sulle ja Eero Ettalalla on yhteinen lumilautailukiertoja. Pitää paikkaansa. Eikö tuo vähän sama kuin lähtis niinku Antti Tuisku Tauskin kanssa? Niin mites tähän päädyttiin? Määritelkää eikä kumpi on se Tauski ja kumpi Tauski. Me nyt tiedetään, että Eero Ettala ei ole se Tauski. Se nyt on ihan sanottu. Mitä pitkän linjan tekijä, mutta tuota... Mut miten päätitte? Ootteko tuntunut pitkään? Erikoinen kombo. Ja olemme tunteneet pitkään. Ja yhteinen mielenkiinto. Niin lajiin. Ajoi meidät tekemään yhdessä töitä. Onko se Eerokas kiva tehdä töitä? No itse asiassa ihan superkiva. Sehän on itselle vähän niin kuin sellainen pikkupojan unelma, että mähän saan tehdä töitä ammattilumilautailijan kanssa. Niin. Hyvä, että se itsekin myönnä, että sä et ole ammattilumilautailija. En todellakaan. Mutta sä oot myös ammatiltas opettaja. Koulutukselta opettaja. Vaatiiko tommonen hyvä opettajaksi tuleminen myös sen, että itsekin käyttäytyykö pikkulapsi? Siitä on etua. Onko? Siitä on etua. Minkälainen opettaja se mielestä sä oot? No mä olin alkuun erittäin tiukka, mutta sitten mä onneksi tajusin, että voi välillä hengittää ja olla vähän nuttura löysemmällä. Pitääkö sun mielestä opettajille viedä lahjoja näin päättäjäisviikonloppuna? Totta kai. Hyvä. Noniin. Oletteko te vieneet? Mitä? Mä vien edelleen, vaikka mä oon koulussa enää, mä vien niille. Vai onko teillä lahjoja? Siitä puheen ollen. Sä oot ollut myös Talent Suomi-ohjelman tuomari. Tämäkin pitää paikkaansa. Mikä siinä oli vaikeinta ja miksi oli just se, että itse lahjattomana piti löytää muiden lahjakkuuksia? Kun ei tiedä, on helpointa olla opettaja. Sensei mies. Onko se ottaa tämän seuraava? Nämä on aika kilttejä tähän mennessä, mutta tämä on seuraava. No ainakin vielä. No haluatko mä, että mä otan tämän? No ei voi, mä otan. Mä otan sen sitten. No joo. No otan vaan. Te olette tehnyt myös ystäviäs kanssa monta kautta ohjelmaa Dudesonit tuli taloon. Kyllä. Minkäköhän takia me kaikki toivotaan, että se ohjelma olisi ollut, että sun isäsi olisi tullut kortsuun? Ai mä ajattelin, että miksei se ollut, että Dudesonit tuli eteisessä. No ei saakeli. Onko sitä kivaa tehdä? Niinku mitä? Ei sitä eteisessä tulemista, vaan sitä Dudesonit tuli taloon. Se on paras ohjelma, mitä me ollaan koskaan tehty. Wow. Jännittääkö sinne, kun sinne menee täysin tuntemattomia ihmisten ja sitten tavallaan niin kuin tiedät, että siellä on joku, joku ongelmahan siellä on, miksi te menette sinne ja jeesaan, niin tuleeko siinä niin kuin paineita, jännittääkö se? No aina, tai tavallaan pitää mennä niin kuin avoimin mieli ja avoimin niin kuin sydämin sinne perheeseen, koska se on niin kuin iso arvostus niitä perheitä kohtaan, jotka on rohkeasti uskaltanut niin kuin kertoa meille ja myös sitten niin kuin meidän välityksellä niin kuin muillekin ihmisille haasteita, mitä perheessä on. Ja sitä kautta ehkä sitten niin kuin kotisohvilla niin on voitu pysähtyä miettimään, että mitäs meillä menee. Kaunis vastaus sen jälkeen, vähän aika sitten sanoit, puhuttiin sun isän kortsusta. No niin. Hienosti mennään aiheesta toiseen. No niin. Tunnelmasta toiseen. No niin. Onko tää sun mielestä muuten vähän outo haastattelu? Ei, mutta mä oon koko ajan miettinyt, että sä näytät lentäjältä. Eikö ole vähän tollainen lentokapteeni? Mutta mä en yhtään ihmettele, että tää ei susta tunnu kovin oudolta haastattelulta, koska sullehan tää tuttua. Mä oon tehnyt paljon outoja juttuja. Jep, täältä kaikista teidän posse-haastateltavista on tuntunut vuosia aikaa. Kun menee ohjelmaan promoa jotain vitun tyhmiä kysymyksiä. Onko tää niinku karma? Tää on nyt karma. Meillä on wasabia tuolla, työnnä tästä sun perseeseen. No niin, ei tehä semmoista näin. Tulee kohta jos itse lupaat työntää, niin saa. Mä arvasin, että sun aikana yllyttää tällaisissa ollenkaan. Ei, no niin, Roisto.
Me huomattiin, että sä ylitit viime vuonna itseäsi ja hyppäsit 10 metristä takaperin voltin uimaaltaan se. Kyllä. Tää paikkansa. Pitää ekaan kertaa elämässä. Voisitko sä tehdä sen tänä vuonna uudestaan, mutta ilman vettä? Mä tiedän, sä tykkäsit lopputuloksesta paremmin. mut oikea kysymys. Siis kuinka vanha sä nyt oot ihan tarkalleen? Sanoisit, 42. 42. Täytän 43. 42-vuotiaanakin on vielä sellainen fiilis, että lumilaudan päälle pitää päästä, takaperivolttia pitää heittää. Kyllä. Mistä se tulee? Onko se niinku, onko sulla sellainen klassinen, että tuntuu olevansa elossa vai minkä takia? Mä en keksi mitään syytä, miksi mun pitäisi opetella takaperin voltti uima-altaa sen 10. takia, koska sehän on niinku itsensä haastamista ja sitten myös niinku, kun ikä on vaan numero, henkinen ikä on niinku jossain parinkympin tietämillä ja sitten keho ilmoittelee, että on niinku eletty elämää takana, mutta mun mielestä on niinku hyvä ajatella, että se, että sä oot tietyn ikäinen, niin eihän se tarkoita, että sä et voi tehdä jotain asiaa, että enemmän se menee niin, että jos keho ei jossain kohtaa kestä, niin sitten ei enää pidä tehdä, mutta mä myös haluan niinku niin sanotusti ajaa kaasupohjassa niin kauan, kun keho antaa myötä. Meillä niin kuin itsensä haastaminen on sitä, että lukee kirjan tai jotain niin kuin muuta vastaavaa. Aika lailla, joo. Okei, viimeinen kysymys. Niin. Viimeinen kysymys, tämä on kaikista tärkein. HP. Onko totta, että lähdit aikoinaan Seinäjoelta vallottamaan maailmaa siitä syystä, että kaikki sun serkut oli jo varattuja? Jos koko sukuni olisi Pohjanmaalta, niin tämä varmasti olisi tilanne. Okei. Okay. Hyvät ihmiset, HP Varmiainen. Ja kiitos. Helposti Suomen top 5 HP:tä. Kyllä. Kastikkeen tietokoneen Björkmanin ja Hännisen kanssa. Meininki on kuuma. Nyt mä voin ottaa Ilonalta tän rievun silmien edestä pois. Ja Ilona on siis osallistumassa Mitä serkumpi sen herkumpi -nimiseen seuraahaku-ohjelmaan. Mm-hmm. Etsitään seuraa joko 5 minuutiksi tämän ohjelman jälkeen tai sitten voi olla pidempikin. Voi olla pidempikin. Mutta jännittävintähän tässä on se, kun sä et nyt tiedä, ketä tulla sermin takana on. Että siinä on 0,0002% mahdollisuus, että siellä on sun serkku. No, sitä? Riippuu, otitteko miehiä, koska kaikki mun serkut on siis todistetusti naisoletettuja, joten no, riippuu ei toki vähän siitä. Ei me voida kertoa, mutta homma toimii nyt niin, että sulla on täällä 5 kysymystä, mitkä me olemme laatineet sinulle valmiiksi. Ja täältä nyt sitten henkilö Y, henkilö L ja henkilö E vastaavat jokaiseen kysymykseen vuorotellen. Ja sen jälkeen sitten, kun kysymykset on kysytty, niin sä saat sitten päättää, että kenen kanssa tästä nyt sitten johonkin ikallisten kylpylään jatkat matkaa tai minne nyt ikinä menettekin. Niin meistä makseta siis missään nimessä. Ei todellakaan, saatte itse kustantaa ihan kaiken. Mutta pistetään homma käyntiin. Tämä on valmiita. Mitä serkumpi sen herkumpi! Ja Ilona, hei. Ei mitään, esitä ensimmäinen kysymys 3 kandidaatille. Onko väliä, mistä päästä aloitan? Aloitetaan sieltä ihan ylhäältä, joo, ja mennään alaspäin. Eli hetkonen, eestä. Niin siis täältä, joo. Niin, mutta kyllä. Lähdetään silleen, että Y vastaa ekana, sitten ääni ja sitten E. Onneksi sä et ole Viki tuolla toisella puolella. Meillä on kommunikaatiovaikeuksia heti. Okay. Ei se parempi täälläkään päässä ole, mutta ensimmäinen kysymys. Jes, eli Rosmo yrittää viedä käsilaukkuni. Sinä olet vieressä. Mitä teet? Rosmo yrittää viedä käsilaukkuni. Sinä olet vieressä. Mitä teet? Ja otetaan sieltä ensimmäinen. Henkilö Y. No totta kai mä otan sieltä Rosmolta sen laukun takaisin. Helposti. Okei. Okay. Ja vaikka Rosmo yrittäisi taistella vastaan, niin uskot kuitenkin siihen, että väkivoimiin saisit sen itsellesi? Kyllä mä uskon, että se painiksi menee, mutta kyllä mä uskon, että sieltä se saataisiin takaisin. Mikä on penkkitulos? 85. Oho. Se on keskiverto hyvä penkkitulos, hyvä tiedä. Joo, ihan kelpo. Parempi kuin mun. Kelpo. No miten sieltä sitten seuraava henkilö L? Mä varmaan käyttäisin mun hierontaotteita ja painaisin vähän triggerpisteitä, niin pistäisin sen maahan sitä kautta. Okei. Okay. Käyttäisit hierontatekniikoita, siis osaat sä hieroa jotenkin erityisen kyllä, hyvin. Kyllä. Minkä koulutuksen hieroja olet? Kaikki mahdolliset koulutukset löytyy. Kuulosti kyllä, niin valheelta, toivottavasti. Kaikki mahdolliset hieronnat onnistuu kyllä. Okei, eli trigger-pisteellä L täällä hoitaisi. No miten sitten henkilö E? No mä juoksisin sen kiinni ja istuisin sen naaman päälle. Oho!
Okei. Okay. Minkäs koulutuksen sä oot saanut? Kulttuurituottaja. Noniin, no ilmakos. Teille on tuttua tuo tiellä istuminen. Noniin, no joo, tää oli tämmönen. Mutta mites Ilona, mikä näistä ensimmäisen kysymyksen vastauksista niin siis lämmitti mieltä tai punaan naamalle muuta tai viimeinen vastaus? Siis punahan saa naamalle tää säätila täällä muutenkin, mutta siis kaikki oli erittäin kiinnostavia. Siis keskimmäisestä se, että meidän ei tarvii mennä mihinkään ikaalisiin, koska hieroja löytyy. Oi. Ja sitten ensimmäinen parempi penkki kuin meitsille, joten okay, siitä respektit. Sitten tää viimeinen, niin siis naamalla istuminen on hyvä harrastus. Okei, okay, no niin. Mennään niin eteenpäin. No. Toiseen kysy, mitä Osku? Mitä? Mä sanon vaan, että niin on. Osku, me ei tässä sulle seuraa, mutta jos tästä jää jotain jämiä, niin kyllä okay, sitten... Osku, musta tuntuu, että köpi voi olla sun lohdutuspalkinta. Jaa, voin olla. Mä istun no sun niin, mennään toiseen kysymykseen. No niin. Mitä meidän ensimmäiset treffit pitävät sisällään? Okay. Mitä sanoo Y? Luultavasti mennään syömään johonkin hyvään ravintolaan ja käydään ehkä käppäilemässä ulkona jossain hienossa kaupungissa. Okei, okay, joo joo joo. Mikä on hieno kaupunki? Turku tai Helsinki. Okei. Okay. No, Turku siinä ja tässä Helsinki menettelee. Okei, okay, no mitä sanoo L? No, mä oon sillä aika romanttinen, joo, niin mä veisin varmaan tuonne Lappiin semmoiseen igluhotelliin ja sitten kateltais revontulia siellä. Oi, oi, oi. Ekoilla treffeillä. Ekoilla treffeillä. Hänet otetaan pois kilpailusta nyt tähän. Okei, okay, eli aika bramee meininki. No todellakin. Parempi vastaus kyllä, mä ajattelin, että tähänkin liittyy joku triggerpisteet heti ensimmäisenä. No se, että jos on parkanoo. Niin, mutta mitä sanoo henkilö E? No mä muistelin, että meidän henkilö X on Lahesta, eli veisin johonkin kauniille järven rannalle katsoa auringonlaskua ja sitten me voidaan tuoksutella toistemme kauloja. Oi ihan herra, sieltä tulee tää herskaa samalla, mutta ei ollut se. Mitä? Mä olin just kysymässä sitä, että tää alustus oli hyvin outo, koska hän sanoi, että muistelisin, että X on Lahdesta. Joten veisin hänet johonkin kauniille rannalle, sillä niin kuin, että niin, koska Lahdessa ei oo sellaisia, niin joten johonkin. Onkin vielä. Okei, toi herskakin oli vähän yllättävä, mutta... No okei, selvä. Mennään eteenpäin kolmanteen kysymykseen. No niin, eli sinulla on ollut bileviikonloppu. Kysyn sinun sunnuntaina Ikean kanssa, niin miten reagoit? Mitä sanoo Y? Kyllä mä luulen, että mä lähden mukaan, mutta hammasta purre. Voi olla vähän hankalaa. Okei. Kumma hammasta? Eli vaikka olis... Omaani. Okei. Okay. Eli jos olisi isokin krapula, niin lähtisit siitä huolimatta? Kyllä mä lähtisin. Okei. Okay. Tämä selvä. Mitä sanoo L? No, jos tarjot lihapullat. Aina hyvä. Ja mitä sanoo E? Jos tarjot vegelihapullat, niin kyllä mä mielelläni tulisin. Okei. No nyt niin, kun tuolta kuuluisit, en. Nyt se E pois. Nyt se E pois. No miltä Ilona, miltä vaikuttaa? Ai, kyllä mä ymmärrän ton lihapullat. Se on kyllä hyvä. Että tää on kyllä paha. No, mennään eteenpäin. Katsotaan, tästä aukenee. Neljäs kysymys. Tutustumme ja rakastumme, mutta tämän jälkeen paljastun oikeaksi kaukaiseksi serkuksesi. Onko meillä mahdollisuus kuitenkin jatkaa? Mitä sanoo mahdollinen serkku Y? Mieti, olette palaavasti ihastuneet toisiinne. Kaikki näyttää hyvältä. Teillä on samanlaiset mielenkiinnon kohteet. Kaverit sanoo, että olisitte täydellinen match. Toivottavasti teette lapsia. Sitä herkumpi kyllä. Mitä sanoo yleisö? Mitä? Serkumpi sen? Herkumpi! Näin on, mutta no mitä niin, sanoo mitä Y? Luultavasti siinä pitäisi oikeasti hetken aikaa miettiä niitä plussia ja miinuksia. Mutta niinhän se vähän on, että... Että mitä serkumpi, niin sen herkumpi. Siinä ei tarvi sen jälkeen plussia ja miinuksia laskea, kun vähän kromosomeja ehkä sen jälkeen, että miten siinä käy. Se oli kuitenkin vaan kaukainen serkku. Niin, ja eikä sitten jos nyt vaan päättää pitää hauskaa keskenään, niin mitäs tuosta? No, ja aiskuin homma kissan eikä niitä lapsia just sitten. Joo, just näin. No mitä sitten sanoo L? Tilanne on se, että palavasti on rakastuttu. Huomaatte, että kaikki klikkaa, mutta padapim padapum, hän onkin serkkusi. Hommako jatkuu vai ei? Ehdottomasti jatkuu, että mä olin lapsena ihastunut mun vuotta vanhempaan serkkupoikaan, että sitten kun mulle selvisi tää kromosomijuttu, niin terkut vaan Janille Haaparannalle.
No mutta hei, se oli Haaparannalla Ruotsin puolelta, eihän siitä, että ei niitä edes lasketa. Aivan loistava vastaus. Aivan loistava vastaus. Mitä sanoo E? No, mä oon kotoisin Pohjois-Pohjanmaalta ja mulla on erittäin monta kymmentä serkkua ja pikkuserkkua, mitä meidän perhe sanotaan sokeriserkkuiksi. Ai sugar cousin! Mm-hmm. Niin en usko, että olisi ongelma. Musta parasta tässä E:n vastauksessa on se, että pelkkä joo olisi riittänyt. Mut sillä, että meillä täällä Pohjanmaalla, niin mulla on aika monta pantavan näköistä serkkua. Että... Ai että. Hei, hei, yleensä tässä kohtaa esimerkiksi Tuttu juttu -showssa otetaan yleisöä tai erotiikkaa. Mutta ei tässä meidän showssa. Ei, vaan tässä meillä on... Yleisö kysyy erotiikkaa. Juuri näin. Kuka haluaa kysyä erotiikkakysymykseen? Onko tässä eturivissä, niin kuulee parhaiten? Ei täällä ole minä perkele mitään. Eikö kellä ole mitään erotiikkakysymystä? Mä voin luvata, mä oon baarimikko ja mä oon kuullut mun asiakkailta varmasti aivan samat kysymykset moneen kertaan. Ei se tarvitse mikään rasvanen kysyä. Jos ei ole, niin sitten Osku joutuu kysymään sen. Okei. Okay. Osku esittää. Okei. Okay. Tää olikin itse asiassa Osku erotiikkaa! No niin, Oskari. Okei, no. Olemme illalla syömässä hyvässä ravintolassa ja jalallani sipaisen jalkaasi ja sanon sinulle, että repussani on strappari. Tupla. Vittu, kerrankin mä ajattelin, että se päättyy jotenkin kauniisti. Kerrankin, miksi mä aina... Niin kuin luulen jotain susta, mille rannalle haluaisit mennä kävelemään kanssa? Ei, se on no niin, eli sä ehdotat, että sinne ravintolan vessaan käyttää sitä, niinkö? Niin. No niin. Mahdollisesti näin. Okei. Okay. Ensin tommonen essee vasta kysymys ja sit sen jälkeen vielä strappari sinne perään. No niin, henkilö Y. Tuota... erittäin paha kysymys. Mulla aina vähän niin... ymmärrät, että sun tapauksessa niin silleen niinku torttapa torta. Se on väkisinkin niinku tela, joo. Ei ole yhtä hyvä tai helppo vastaus sitten kuin siihen hiikiareissuun, että kumpi puree hammasta siinä kohtaa. Niin, aivan. Hammasta purren. Mitä sanoo Y? No meillä on tuolla Salossa semmoinen sanonta, että... että... Aina pitää kokeilla jotain uutta. Päätelkää siitä sitten. Mä haluaisin Saloon sanoa, että se uusi voisi olla joskus jotain muuta kuin hevonen, mikä siellä on ollut. Se alkaa olla vähän vanha juttu jo, että voi vaihtaa uutakin. Mitä sanot? Mä oon enemmän lehmä kuin hevonen. No niin, höpö. No niin, mitä älä sanoo? Mä oon aina toivonut, että joku esittäisi mulle tuon kysymyksen, joten... Okei. Okay. Se oli helppo, kyllä. Okei. Okay. Ehkä tänään semmoinen esitetään vielä, missä tiedetään. Mitä sanoo E? Siis mä kuulen, kun Viki pihisee mun korvaa. Ei, toi on Viki eturauhanen, mikä pihisee tuolla. Se ei ole Viki, se on Viki eturauhanen, joka huutaa kolmatta varttia pissalle. Mutta, sanoi ihmisessä vastauksessa. Sanon, että maistuu. Maistuu! Loistavat kisaajat, hei! Mä en osais kyllä tästä päättää, ei sitten millään. Ei mäkään osais päättää, mutta hei, nyt tilanne on kuitenkin se, että kysymykset kysytty ja päätös pitäisi tehdä, niin aina napakympissähän niin sitten kilpailijat siellä niin vaihtaa paikkaa. Menee sitten omille paikoilleen. Okei, tää on vähän hankalaa. Tää on vähän hankalaa. Joo, tätä Y:tä ei arvaa millään. Mutta ei se haittaa, vaihtakaa vähän siinä paikkoja ja seisokaapa sitten siinä jotenkin noin. No niin. He ovat vaihtaneet paikan. Ilona, kenet sä valitset? Onko se henkilö Y, henkilö L vai henkilö E? Ai että, tää on kyllä paha, mutta siis tää serkkukysymys on nyt ollut ratkaisevassa osassa, koska Y oli hypoteettisesti sitä mieltä, että kyllä, ja sitten valitettavasti L:llä ja E:llä oli niinku realistista tarinaa, niin musta tuntuu, että mä otan kuitenkin Y:n, vaikka kaikki olisi kyllä ollut kiva mukaan ottaa ikallisia, mutta... Okei, niin vastaus on Y! No niin, no sitten, hei, nyt sitten siirrytään tähän ja saat sitten arvata, että kuka näistä henkilöistä
mahtaa olla henkilö Y? Nyt en kyllä. Nyt sitten, no niin. Ja nyt tulee jännät paikat. Kuka hän mahtaisi olla? Kuka hän voisi olla Y? Kyllä musta tuntuu, että se on toi, joka on E-kohdalla. Mikä on kaverin nimi? Matias. No niin, Matias. Hei, Matias ja Ilona, täältä pitäisi löytyä jostain teille pieni pöytäpaikka ja sieltä sitten vähän kuohumaan, niin pääsette tutustumaan toisiinne. Annetaan vielä isot aplodit kaikille upeille osallistujille. Ja teoista oli serkuista koko kokemusta, niin ette tekään tyhjiksi tänne jää. Täällä on varmasti serkkuhenkisiä ihmisiä paikalla tänään vielä. On aika. Q&A:n, eli voitte kysyä meiltä mitä vaan. Me ollaan tajuttu se tässä vuosien aikana, että meillä on aina ollut ihan ykkösfanit ja ihana suhde aina näin niin kuin oman yleisömme kanssa. Ja me vaan joskus aina unohdetaan se, että aivan, että tällä kun ollaan tehty kaikkia naurumaratoneja ja vastaavia, missä on ollut ihmisiä katsomassa, niin me aina unohdetaan se, että meiltä voi kysyä. Jos on joku asia, mitä te olette aina niin kuin miettineet päänne sisällä ja haluatte meiltä kysyä mitä tahansa, niin nyt se on mahdollista. Onko täällä ihmisiä, joilla on kysyttyä? Käsi ylös, jolla on jotain kysyttävää. Kyllähän sieltä niitä nousee. Meidän tuottajamme Peter Nord lähtee. No niin, täällä kato. Ota sieltä. Tässä heti eturivissä on yksi kysymys. Hei, kuka olet? No hei, Henna. Moi, hei, Henna. Mikkelistä. Hei, ja... Oho. Mikkeli on edustettuna selkeästi. Mikkeli se outoa supporttia yhtäkkiä. Kyllä. Minua kiinnostaa siis se, että mikä on teidän rehellinen ensivaikutelma toisistanne ollut, kun olette ekaa kertaa ruvennut työskentelemään yhdessä? Työskentelemään vai silleen, että ollaan nähty toisemme? No ajatellaan niin, että jos olette nähnyt ennen kuin olette ruvettu työskentelemään, niin päin. Joo, okei. Mehän niin kuin vähän niin silleen tunnettiin ennen kuin me alettiin panemaan. Et siinä oli sellainen, me ei tehty sitä jo sama ei ohjelma. Ei pitänyt kertoa. No, mutta me siis törmättiin eka kertaa. Vuosi oli 2015, kun me ollaan ensimmäistä kertaa tavattu. Kyllä, pitää paikkansa. Minä tulin Yle X:lle töihin. Joo, mä olin siellä ollut jo muutaman vuoden duunissa ja tein sitten silloin iltapäiväohjelmaa. Mutta en kyllä valitettavasti muista, että mitä olen miettinyt, kun olen sut nähnyt siinä jossain aulassa sohvilla istumassa. No mä muistan. Mä tulin niistä Ylen pelottavista ison pajan porteista sisään. Ja mä olin ollut siis 3 vuotta paikallisradiossa ennen sitä, joten mä olin tietysti jännitti ylipäätään se, että tulee niinku valtakunnan radio ja siellä oli tyyppejä, jotka oli ainakin... No näennäisesti julkkiksia, mutta kuitenkin mä tulin sinne, niin mä muistan, että sinä ja Juuso Mäkilähde, niin semmoisen kaltereiden välistä te huudelitte vaan, fresh meat, fresh meat. Ja tarjositte taskuanne, että mä voin pitää siitä kiinni. Ja muistaakseni sun taskusta mä pidin kiinni, kun me mentiin soppakeittiön syömään eka lounasta. Saatte olla, joo. Ei, kyllä mulla oikeasti mä muistan, että ehkä eka fiilis on ollut vaan se, että mä tiesin, tietysti, kun mä tulin itse pienemmistä ympyröistä, niin mä tiesin kyllä, kuka Viki on, mutta ei mulla oikein ollut mitään sellaista. Mä ajattelin, että tyhjän nauraja se oli siinä iltapäivässä. Tyhjän nauraja ollut siinä iltapäivässä, että en ainakaan tuon kanssa töitä ehkä tekisi, mutta niin, siinä sitten vaan kävi. Niin, siinä kävi. Joo, sitten me tehtiin yksi parikin yhteistä lähetystä, sä olit tuuraamassa sitten jälkiistunto-ohjelmassa. Jos Töllisen Aino on kuulolla, ihana Töllisen Aino, joka teki myös itsekin radiota Yle X:llä pitkään, niin Ainolle terkkuja. Mä muistan, että hän on ollut semmoinen ensimmäinen ihminen, joka sanoi, kun tehtiin joku tuuraus iltapäivään, niin hän sanoi, että hei, teillä oli vähän niinku jotain tossa, tiettekö? Mutta oli jotain kemiaa tollasta, ja mä sanoin, että ei varmasti ollut. Ei, mutta siitä sitten myöhemmin. Siitä sitten myöhemmin, ja nyt kohta 10 vuotta. Seuraava kysymys. Hyvä kysymys. Senja Äänekoskelta. Ja sitä kysyisin, että milloin olette ottanut ensimmäiset tatuoinnit, että minkä ikäisiä olitte ja montako teillä on, ja olisi kiva, jos Oskukin vastaa tähän. Selvä, Oskari vastaa myös. Minä otin ensimmäisen tatuoinnin naurumaratonilla, olikohan vuosi 2018, ja se oli tämä Sampaa saatana tatuointi. Ja sen jälkeen niitä on sitten tullut 1, 2, 3, 4, 5, 6 kappaletta, ja on vähän kuumetta tällä hetkellä. Onko? Haluaisitko lisää? Haluaisin mä lisää, mutta... Vähän paha. Mulla on puranaa tuolla jossa. Säästele lähetykseen. Oskari, monta sulla on? Mulla on tässä kädessä itse asiassa kaikki. Mulla on 4 tällaista old school -tyylistä. Tarkoitus olisi rakentaa vähän pidemmälle. Okei, okay. Toiseen käteen. Sulla on jotain lintua ja kalaa. Ja... Siinä on kotka. Joo. Sitten on tollanen... Haikala. Haikala on tuolla hauiksessa, eli
Hauiskala. Voi jumalauta. Sitten tuonne... Toi oli tosi huono. Ei se ollut, ei hyvä se oli. Kukkahomma ja... Sitten on tällainen hevosen kenkä, missä on kukki ja sitten tällainen... Niin kuin, mikä tää? Onko se joku medusa? Ei, se on cowgirl. Ai ja kato. Onko se reverse vai kumpi se? Se on reverse. No niin. Ja ekan taisin ottaa 2020. Olisiko ollut? 2020. Eli aika tuoreita kaikki. No niin, älä lähde luettelee samoin milloin. Mä en luettele omiani. Milloin ja... Niitä on älyttömän monta osaa. Hei, mä unohdin, mulla on pyllyssäkin tatuointi. Niin on, niin on. Mulla on 7. Sen niin unohtaa, onkin. Sen joo, unohtaa en mä muistanutkaan. Sen unohtaa aina se perustatuointi. Mutta tota... Mulla... Näytä! Oh my god! Anna mä katon eikä missä kunnossa se on. Joo, voi näyttää. Voi näyttää. Hei! Joo, mä olin ihan unohtanut. Mulla on... Mut mun selkä on mun pylly. Niin. Se oli oikeesti, tää on no joke. Me muuten kirjoiteltiin meidän nimmareita täällä oleviin julisteisiin, joita löytyy tuolta eteisestä ja ynnä muualta. Niitä voi napata mukaan, jos haluaa. Niin tänään yksi niistä, kun mä katsoin, mikä oli mökkifestarilla otettu, missä meidän molempien perseet näkyy. Niin mä siis tuijotin sitä ja sit mä sen pienen hiljaisuuden jälkeen sanoin, että on ihan sama. Että miten se pylly alkaa tuolta selästä? Miten se on niin mahdollista? Sieltä se vaan jotenkin alkaa. Mulla on monta tatuointia, en ole ikinä laskenut kuinka monta on. Ekan otin lukio ensimmäisellä, ehkä joskus 2007 tai jotain. Ja se on tämä pelkkä teksti ollut tämä One Love-tatuointi tässä näin, missä joku levysoitin ja kuulokkeet. Ja häpeän ihan vitusti tätä edelleen. Niin kuin monia mun tatuointia, en kaikkia, mutta sit mä oon niin kuin oppinut elää niiden kanssa, että se on vähän semmoinen, että mä oon vähän roiskinut sinne sun tänne. Olin ehkä vähän liian innokas silloin joskus, otin 20-vuotiaana tosi paljon niitä, ja sit mä vasta niin kuin, mä en ole enää niin kuin nyt 30-vuotiaana ottanut juuri ollenkaan näitä. Et mä oon ottanut itse asiassa sun kanssa kaikki, ja ne on no. Silti niin kuin verrattuna näihin mun omiin ajatuksella otettuihin, nämä on paljon järkevämpiä, nämä kaikki, mitä on tullut, mutta monta niitä on, monta. No niin, seuraava kysymys. Kun te aloititte uudestaan tuon radioshown jälkeen, niin oliko se varmaa, että te haluatte jonkun kolmannen tyypin siihen, vai miten tämä ajatusjuoksu tässä meni, että tuli Oscar Swoon? Vastaus yhteen ääneen. No niin. En mä tiedä, mitä sä vastaat. En mä tiedä, mitä sä vastaat, mä panikin! No ei, kyllä me ollaan samalla aatopituudella. Y-kakko oli. Kyllä. Oli. No niin, eikö mä astutin oikein? No, mutta ei se osku ollut, se oli yksi toinen. No ei vaiskaan siis. Se oli ehdottomasti. Se oli nuutti, mutta sitten me mitattiin se muna ja mä olin, että niin lähellä. Ei, mutta oli ehdottomasti. Joo. Meillä on siis semmoinen, sanotaan, että mä koitan sanoa, että lyhyesti, mutta siis oli ajatuksissa, että halutaan, ja se ei ollut mikään, että halutaan joku tyyppi, vaan me haluttiin Oskari. Ja meillä on Oskarin kanssa semmoista taustaa, että aikoinaan, kun me alettu esimerkiksi Ylellä käsikirjoittaa sketsejä ja tehtiin niitä monta vuotta niin kuin internettiin ja tehtiin FOMO-ohjelmaa ja ties minne, niin Oskari oli aina meillä kuvaajaleikkaajana silloin. Ja mä muistan, että meillä silloin klikkasi tosi hyvin ja sitten myöhemmin sä tulit kuvaajaksi meidän kaikkiin spessujuttuihin, naurumaratoniin, mökkifestareihin ja Himala-lähetyksiin ja ties mihin. Ja sitten me puhuttiin siitä, että me halutaan Osku siihen kuvaamaan. Ja Oskullahan ei alku ollut edes mikrofonia. Eikä uuteli muuta. Vaan sieltä jostain. Joo, ja Oskari ei itse tiennyt, koska me ollaan sen verran, oikeasti meillä on niin tyhmiä äskejä kuin te luulette, että me ollaan. Me mietitään tosi paljon meidän työtä ja sitä, mitä tehdään. Me päätettiin, että me ei kerrota Oskarille sitä, että me halutaan siitä tavallaan osa tätä ohjelmaa, koska jos me oltaisiin kerrottu, niin te olette nyt nähnyt, millainen ihminen Oskari on. Niin se olisi vittu nukkunut kuukausiin. Se ei olisi niinku, ei se olisi nukkunut ja se olisi vaan soittanut ja joka päivä olisi, että anteeksi oikeasti, mä en ollut tänään niin hyvä ja kaikki. Ei kukaan olisi jaksanut sellaista. Se piti salakavallasti tehdä se työ. Joten me päätettiin, että me tehdään silleen, että antaa niinku teidän rakkaan yleisön ottaa Oskari niinku osaksi. Hänestä niinku muotoutuu sit se persoona, joka hän niinku on. Ja me halutaan ihan syvästi kiittää. Kiitos Osku, että sä olet osa tätä ohjelmaa. Kiitos. Kaikille, jotka on ottanut mut lämmöllä vastaan, ja vaikka ei olisikaan ottanut niin lämmöllä. Ja Yle, joka on ottanut sut takapäin myös. Se niin. On, ja kiitos, iso kiitos teille, että olette
ottanut mua tähän no kyllä, totta kyytiin. Kai. Totta kai, totta kai. Sä olet ihan loistava. Tämähän olisi ihan loppunut, jos se olisi loppunut jo toiseen kauteen. Ei, Merja Ylä-Anttila sanoi, että tämä on pojat vikakausi, jos tähän ei tule nuorta verta, ja sitten se olit sinä. Mutta Osko oikeasti siis, tämä on ihan harkittu muuvia, ja hienoa, että sä oot kasvanut tuohon rooliin, missä olet. Ja varmasti kasvat siitä vielä lisää. Annetaan Oskarille vielä yhden aplodit, mä haluan, että... Kiitos paljon. Hän tietää, ja kuinka paljon häntä arvostetaan. Sitten seuraava kysymys. No niin, siellä on. Joo, moikka. Moi. Mä oon Mimosa Tampereelta. Terve, Mimosa. Ja mikä on teidän uran liikuttavin hetki? Joo. Kyllä se varmaan ainakin itsellä on se ilmoitus, että toi aamuradio, että se lopetetaan. Ja sitten kun se lähti meikäläisen niinkö pyynnöstä ja halusta ja toiveesta, niin kyllä se varmaan itsellä on ainakin yksi liikuttavimmista hetkistä. Että taisi siinä vähän tippa tulla linssiin allekirjoittaneilla. No mulla on varmaan se hetki, kun Viki ilmoitti mulle, että tämä homma mä olen, mitä? Mun koko identiteetti on tämä. No ei, varmaan se on kyllä ollut se. Mä en itse asiassa edes ajatellut, että se ilmoittaminen silloin, se oli, tämä on myös hauska story, siis pakko kertoa näin, kun tämä kysyttiin. Että kun me tiedettiin, että me ilmoitetaan se ja totta kai, mä tiesin siis tästä, Ville sanoi mulle hyvissä ajoin, että ei hän sanonut silleen viikkoa ennen, että nyt tää loppuu, vaan siinä oli ehkä jo vuoden, melkein vuoden päivät ollut. No oli silleen. Siinä tiesin, pitkään sä olit. Mulla oli perhehaaveita ja kaiken näköistä ja mulla ei ollut elämää ja mä olin silleen, että what the fuck is happening ja näin, mutta sitten myöhemmin niin kun päästiin samalla sivulle, että mitä tehdään jatkossa, jatketaan yhdessä ja näin. Niin me oltiin sitten kuitenkin oltu silleen, että no et ei ruveta niinku märisee siinä lähetyksessä, että seivataan ne kaikki sitten sinne niinku viimeiseen lähetykseen, niin sinne Tavastialle ja niinku näin. Niin se oli mahtavaa, että se Viki oli sanonut, että mä voin hoitaa tämän puhumisen, kun tämä on niinku mun aloitteesti ja minä hoidan tämän ja ei tarvi, että mua ei jännitä tämä ollenkaan. Ja sitten biisi loppuu ja spiikki alkaa, niin Viki oli sanonut, että no niin, meillä on seuraavaksi vähän ilmoitusvuotosta asiaa. Se oli niinku välittömästi hanat auki. Se no, kertoo, kuinka tärkeä yhteisö ja työ ja kaikkea niin tällaista, ja siis, niin ja siis mä kaikki tämä on. Haluan sanoa, että vaikka me väännetään paljon vitsiä, mutta se on hienoa, että olette myös huomannut se, että me halutaan puhua myös vakavasti asioista. Ja yksi asia, mikä mä haluan sanoa ihan vakavissa, on se, että mä välillä iltaisin mietin, kun mä menen niin kuin nukkumaan, että on uskomaton etuoikeus saa tehdä tämmöistä työtä. Täälläkin 100 000 asteessa on nyt niin kuin sadoittaa ihmisiä ja tuolla kotisohvilla vielä niin kuin enemmän, niin kiitos. Teidän takia me ollaan tässä vuosien jälkeen, joten kiitos itselleen ihan älyttömästi. Vielä keretään muutama kysymys. Kyllä, eritään ottaa vielä. Mulla on täällä vielä kysymys. Noniin. Ja kiitos Viki ja Köpi, te olette ottanut mua aika paljon yövuorossa, kun mä olen töissä. Mahtavaa. Hyvä yövuoro. On ollut kiva kuunnella teitä. Ja siis te olette loistajätkiä. Kiitoksia. Kiitos. Aina on loistava olla. Mulla on yksi kysymys Viki sulle. Joo. Oh-oh. Muistaaksä semmoista asiaa, kun aikana oltiin eräs paikassa erää samaan aikaan? Mä en kysy, mistä on homman nimi, mutta ollaan nähty aikaisemminkin. Mutta muista se, että aina oma itsesi niin kuin olit silloin, kun nähtiin. Okay. Pystytkö olemaan se samalla jätkä? No mä pyrin ainakin. Tämä riippuu, mistä te olette nähneet. Jos on ollut silleen, että jos mä olin laivalla aikanaan yleensä risteilylle ja me nähtiin niin kuin henkilökohtaisesti keskellä. Hyvin hatarat muistikuvat niiltä risteilyltä, mutta mutta ole aina oma itsesi. Minä yritän olla. Älä muutu siitä, mitä olet. En. Tämä kuulostaa siltä, että sä olit ennen merikapteeni. Ei, se oli ennen nuuskaa. Se oli ennen nuuskaa. No niin, kyllä, minä yritän olla. Otetaan vielä yksi kyssäri sieltä. No niin, terve, kuka siellä? Aarne täällä Jyväskylästä. Terve. Hei, te teette viime kesänä tämän hittibiisin Fribaa, niin sitten mä ajattelin, että kun te teette siihen sen musiikkivideonkin oikein, niin te varmaan salaa sitten kävitte siinä harjoittelemassa ja heittelemässä, niin ootteko te nyt sitten salaa alkanut pelaamaan kuitenkin frisbeegolfia? Vai mitä mieltä te ootte tästä nyt oikeasti? No niin, se toinen kysymys. Kerätään vielä joku kysymys ottaa. Näin mä ajattelinkin. Nämä on näitä aiheita, mistä me ei haluta. Tässä tuli kaksi tämmöistä putkea. Miksi sä ajat aina meidät nurkkaan? Minkä takia sä haluat pahaa meille? Mä oon pahallinen, siirtää vaan seuraavaan. Hei, me ollaan kerrottu tämän muuten kertaa, että me ollaan siis oltu frisbeegolfin niin kuin etujoukoissa silloin joskus, varmaan molemmat joskus 2010 oikeasti käynyt heittää frisbeegolfia.
Ja sitten me todettiin, että siinä on niinku paljon punkkeja ja paljon paskaa, sitten se vaan loppui. Ja semmoinen viha kehkeytyi sitten lajia kohtaan. Mutta ei me oikeasti vihata frisbeegolfareita, sen takia me sen biisikin tehtiin, koska alkoi pikkuhiljaa tulla sellaista viestiä kotipostilaatikkoon, että nyt lopetatte, saatana! Niin, me, se oli otettu vähän liian tosissaan, niin se oli tämmöinen käden ojennus. Se on hyvää liikuntaa. Otetaan vielä yksi kyssäri. Ei se kyllä hyvää liikuntaa, ei, mutta... Yksi kysymys. No, sieltä löytyy. Sieltä vielä yksi. Heippa, mä oon Milla Seinäjoelta ja tää on enemmän ehkä köpille tää kysymys, mutta kun tästä penkistä nousee ja jos on hirveä persihiki, niin pitääkö sitä hävetä? Ei pidä! Make persihiki great again! Minä aion ajaa pehipositiivisuuden sanomaa jatkossakin. Antakaa niinku siis, tiettäkö, pehirauha. Just pehirauha näin. Kesällä, semmoinen, että ette ole tuolla, tuolla sedällä on kauhean persekin. Antakaa olla! Mulla on nytkin, mulla on siis aivan liian vaaleet farkkusortsit, että mä voin nousta tästä ylös, mutta ei, pehille ehdoton plussa ylöspäin. Oskari Joutsen on täällä menossa kohti tietä ja turmiota, koska me aiotaan nyt tehdä Oskulle Jussi Perse. Takapuolesta puheen ollen, niin tässä on tämmöinen sermi. Tässä on tämmöinen sermi, että tavallaan taide ei... Mitä? Hei! Hei! Mitä helvettiä oskuu? En mä tiedä, että mun pitää... Okei, tää on vähän outo ja yllättävää, mutta no ei kai tässä... No, tehdään näin. Tää ei varmaan yhtään... Tehdään nyt näin sitten! En mä pysty. Sä oot törkkejä. Mulla jotenkin siis, me ollaan Oskun kanssa nykyään naapureita. Ja... me ollaan nykyään Oskun kanssa naapureita ja siis meillä on tullut Oskarin kanssa semmonen niinku yllättävän läheinen niinku suhde. Ja mä en tiedä miksi, mutta tää tuntuu musta jotenkin siis... Mä sanoin tästä Vigille vähän etukäteen, että musta tuntuu, että tää on mulle niinku kovempi pala kuin Vigille. Jotenkin, että mä en oo valmis, mä menee noin lähelle Oskarin persettä, mutta... No niin, on se siinä vaan on, ei sit pääs mihinkään. No niin, oot sä nyt ennenkin miehen pyllyjä nähnyt. Olen, mutta mä voin lähteä. Siis tehdään niin, että tee sä se salmiakkikuvio. Joo. Ja mä sitten vähän niinku tossa on jo yksi salmiakki valmiina tossa keskellä. Että... Niin. Käännyppä silleen sivuuttaan, kato, niin mä tuun tänne puolelle sitten. Tänne en minä näin. Tätä vähän, kameraa osaa käyttämään. Ei, mä pysin pakittamaan, ei pyllistämään. Okay. No niin, siinä on hyvä. Äläkä pyllistää, kun pysyn ihan suorana vaan. No niin. Koko ajan sillä tavalla, että no niin. Mä ei tarvi, kun se on ihan hyvä siinä. Noniin. Silleen niin kuin kotona. Oota. Niin kuin noin. Joo, just tommosia salmiakkeja, niin tee sä niitä muutaman siinä. Mä sanoin ennen kuin tää... Mä sanoin kaksi viikkoa sitten köpille, että tää on tyhmin juttu, mitä me ollaan ikinä tehty. Tää on tosi tyhmä juttu ja suomalaista viihdettä, just niin. Joo. Täällä satapäinen yleisö kattoo, kun maalataan Jussi paitaa. Kertokaa sille europarlamentilaisen ryhmälle, kertokaa, että tää on suomalaista viihdettä. Kivat tangat, no joo, kyllä pojalla. Herra jeesta, sulla olisiko niin paljon ihmisille selitettävää tässä. Ja kotiin. Ja kotiin myös vähän juu. Mä ehkä alan tässä nyt Anna mennä kuule vaan. Miten se, onko se punainen vai, onko se punainen vai harmaa se, niin kuin se ympäristö? Eikö harmaa ympäristö ja sitten eikö se punainen se keskusta? Mitä? Punaiset ruudut, no niin. Elikkä nyt noin... Punainen keskusta ja harmaa tuo ympäristö. Tuossahan on punainen tuo keskusta. Mutta niin... Se on tulehtunut. Joo, no niin. No niin, tarvitaan tämä perheohjelma. Mutta... Ei saakeli, mulla tuli liikaa tätä vettä nyt varmaan. Tämä etupuoli on melkein pahempi. Hei. Ei vitsi, mä menin pillaamaan tän nyt. No mitä sä teit? Mä laitoin liikaa tätä vettä. Kato. No hyi, mitä sä teit sille? Nythän se... Siinä tuli hutia. Älä laita vettä noin paljon. Mitä en mä laittei tämä op? Mene helvettiin siitä nyt. Mä tän hoidan tästä nyt sitten. Oi voi. Oi voi, älä muuta sano. Hyvältä näyttää, joo. No niin, mä teen nyt punaisia noita. Oi, nyt menee niin lähellä silmää, ettei mitään järkeä, mutta mä yritän tästä nyt. Tää olisi helpompaa sutia, jos ei sekoittuis nää sun perskarvat tähän sutiin itsessään. Onko se siis näin? Joo, on. Just noin. Ei jumakauta. Me ei päästä oikeesti Seinäjoelle tai Pohjanmaalle ikinä tämän jälkeen. Joo, ei,
ei tarvitse lomatullakaan. Mä en oo tiennyt, että sulla on noin valkoiset pyllykarvat. Joo. Tämä on ihan keskusteluavaus, ihan normaali, mihin tahansa. Kiva, kun kysyit. No, itse asiassa aina ollut aika vaaleet. Mä kerron tarinan. Mun äitillä oli aika vaaleet. Mun isälläkin on vaaleet ollut. Näitä ei sitten, näitä kasvomaaleja, niin näitä ei mihinkään Yle lastentuotantoon kannata ottaa enää. Vaikka me tykätään, ei haluta heittää roskiin mitään. Ja... Jos täällä on vanhempia paikalla, niin ensi viikolla katsotte, siinä menee kahvit väärään kurkkuun, kun siellä, mikä se on, Mikko ja kun Nupunen siellä. Noponen ja Jyrki. Jyrki, joo. Neponen ja Jyrki. Niin kuin sillä olisi tässä kohtaa nyt vittu ihan hirveästi väliä. Täällä maalta aikuisen miehen persettä, niin se on Neponen se! Tästä tuli hyvä! Tää on oikeesti hieno! Niin, puuttuu vielä tuolta. Niin joo, mä sulin tuon. Mä vähän tosta kato. No, okay. Että sulla on vähän selitettävää tässä kyllä. Yksi asia, mikä aika moni tajuaa varmaan niinku heti, kun sä käännyt, että tässä on tässä on nyt niinku tapahtunut. Ui, anteeksi, mä menen tänne aika syvälle. Mä en muuten tajunnut yhtään sitä, että nythän sä et voi vetää housuja pois. Ei kun ylös enää. Ei, että Peter Norden pitää varmaan sitten tää pyyhkiä. Noniin, onks jengi valmiina? Tää on vähän niinku sellainen tietty, kun aukon päältä vedetään. Onko se valmis? Mä itse asiassa menen tänne valmistumaan. Mä pistän rokitorvilla. Tää torvi tarvii rokitorvet. Mulla on vähän semmonen olo. Hyvä yleisö! Kättä yhteen! Teidänkin verorahoillanne jo 10 vuotta. Viki ja Köpi ja featuring Oskari Joutsen, Jussi Perse. Oskari Joutsen! Mitä mä voin tehdä? Mihin sä voit mennä? Tässä käänny sinne toiseen suuntaan vaan! Ai, ai, ai! Vois luulla, että sä olisit valmistautunut tähän. Vois luulla, että joku olisi antanut sulle vähän vihiä tästä, koska... Vai siis, onko sun ihan perusalusvaatteet? No, en kommentoi sen enempää. Sanon, että terveiset iskälle kotiin ja... On varmaan ylpeä pojastaan. Sä voit mennä Oskarin sivumaalle. Mä uskon, että joku pyyhkii. Joku pyyhkii sun pyllyn. Käykää joku Noora tai joku auttaa. Antakaa isot aplodit, hei. Me pärjätään hetken yhdellä kameralla tässä. Ei oo hätää. Nuutti on silleen, että vittu, thank God. Mulla on pieni muna. Mitä sä tätä? Missä on? Peter Nord. Onko meillä jotakin pyyhkettä? Onko meillä jotakin pyyhkeitä tai jotakin kylpytakkeja tai jotakin vastaavia? Arrajesta. Kylpytakki. Kuuleeko Seinäjoki? Täältä tulee... Oikein hyvää iltaa! Tämän vuoden jo kruunatut tangamarkkinavoittajat! Tää oli mikä ehkä muuten tyymi sun, juttu muuten. Mikä sun humppanimi muuten on? Mun humppanimi? Eli eikö se ole toinen nimi ja äitin tyttönimi, joo, sukunimi? Mä olen Henrik Hallikainen. Ja minä puolestaan Juha Lehtimäki. Ja tulemme tänään esittämään teille upean serenaadin ja jakamaan myös ruusuja. Ja mun on pakko jakaa nämä ruusut. Mulla ei riitä kädet. Jaa, ihmeessä niin mä jaan nämä omat ruusut nyt jo. Niin tähän nyt sitten...
Alkaa katsoa, piikkejä tulee käsi. No niin, ja vielä. No niin, kaikki meni. Anteeksi. Ei. Ai. Mä en ihan hirveästi haluais pyllistellä näiden kanssa, mutta pakko se vähän on. Onko sulla Osku kaikki ok sinne kulmassa? Mitä Osku näytä perseen? Totta siis. Se on nähty jo. Me ajateltiin ottaa jotain vanhaa, puhaltaa se uudelleen henkiä. Tää on asia, mitä me ei olla ikinä ennen tehty. Kuinka moni teistä on kuulunut esimerkiksi joskus vaikka jotain parodiabiisejä, mitä me ollaan tehty, tuottaja Kallion ja INE. Ootteko kuullut? Joo, hyvä. Nehän on kaikki niinku vähän niinku omia tuotoksia. Joo, mutta tää on nyt tämmönen niinku, tässä on ollut ihan tuottajat mukana ja isolla rahalla tehty ja... Ihan pikku hetki. Ja haluan sanoa, kun sanon isolla rahalla, niin meidän omalla rahalla on tehty tää seuraava tango, joka kulkee nimellä Nyytit. Ja te jäätte varmasti sanat. Kanna. Nää on mun nyytit, nää on mun nyytit, en tiedä mitä pyysit. Nää on mun nyytit, nää on mun kivet, nää on mun kivet. Niin on molemmilla nimet, jotta tiedät mitä imet. Nää on mun nyytit, nää on mun nyytit, en tiedä mitä pyysit. Nää on mun nyytit, nää on mun kivet, nää on mun kivet. Niin on molemmilla nimet, jotta tiedät mitä imet. Läpi menen emis palaan läpi, säkit, sale halut, säkit, kato lyylin kyyti, hapetan niin kyttä tyyli, tän syyllisellä on sitin, ja syötävän hyvät tyytit. Paukuta palleen, ne on mahtavat perkut, jos soundi ei natsa, soita vielä hanurin terkut. Hankin niin siis fillin, se on mitä mä meinaan, ja opettele kasvattaa ennen kuin alat sheivaan. Neiti ei häntä, neiti ei jätä sun, neiti ei jätä ja neiti ei jäkä. Ja jos käyn säkään, voin läpää sun teepäkä, ja voi kaveris kanset, ei vaan teille tuu rädä. Ja neiti tuus tähän ja laita suus tähän sun. Täskyt lopin silmästä se totuus nähdä, tilases vähän, mulla on sulle pari keissaa kuulaa. Ja jos et mainda kela sitä, en pesä duunaa. Nää on mun nyytit, nää on mun nyytit, en tiedä mitä pyysin mun. Nää on mun nyytit, nää on mun kivet, nää on mun kivet. Niin on molemmilla nimet, jotta tiedät mitä imet. Nää on mun nyytit, nää on mun nyytit, en tiedä mitä pyysin mun. Nää on mun nyytit, nää on mun kivet, nää on mun kivet. Niin on molemmilla nimet, jotta tiedät mitä imet. Täältä lähtee. Hei. Täältä lähtee. No niin. Ottakaa siitä. Sieltä innokkaimmat. Oi, näin. Kiitos. Miten? Juha Lehtimäki. Henrik Hallikainen. Kiitos vielä kerran. Tämä oli siis Tangomme Nyytit, joka nyt nähtiin täällä tangamarkkinoilla. Mä en tiedä, miksi mulla on jotenkin vähän sieltä, tää sattuu enemmän kuin mä ajattelin. Vitsilinko, legendaarinen ohjelmaosio on käynnissä. Täällä kisailemassa on Viki, täällä on Osku, täällä on Köpi. Oliko Saara? Kyllä. Ja Saara myös messissä. Ja, mä sanon, että tää on viimeinen kerta, kun tämä kisa vedetään nimittäin. No, mä vedän... sä aina sanot toi. Ei, nyt mulla on... Ei, näytä kerrankin, että sä tarkoitat sitä. Vedä oikein niin kuin maton alta nämä nyt kaikki. Mutta me saatiin yleisöltä aiheita, joista piti tehdä yhden biisin aikana siis vitsejä. Ja Saara sanoi, että sä oot vannoutunut tämän ohjelma-osion pitkäaikainen kuuntelija. Kyllä. Ja olet itsekin yrittänyt aikoinaan sitten aina biisin aikana tehdä siellä kotona vähän vitsejä näin. No miltä se nyt sitten tuntuu, kun nyt se H-hetki koitti ja pitää itse tehdä niitä, niin onnistuko? No siis aivot löi tyhjiä, kädet tärisee ja niin kuin mä oon ihan silleen tiloissa täällä. Niin... No mutta se johtuu siitä alkoholista, mitä sä oot juonut, mutta mikä fiilis noin muuten? No siis kyllä täältä tuli, mutta vähän kyllä pelottaa. Niin et rupee safe-tailemaan nyt! Valtakunnan verkkoon näitä
no, sanoa, mutta... Tämä on turvallinen tila. Niin, tämä on turvallinen niin. Tila ja tosi harva katsoo tätä ohjelmaa. Niin, ja netistähän saa kaiken aina pois. Joo, ei mikään jää nettiin, ei jää missään nimessä. Oskarikin saa varmaan töitä tämän ohjelman jälkeen ihan varmasti. Toivotaan. Esimerkiksi, ei ole, just esimerkiksi tämä show ei alkanut sillä, että mä kuulin, miten niinku sadat ihmiset huutaa Extremely Big Hang. Niin tota, onnea vaan työnetsintään, Oskari. Mutta pulkka, synnytys, gynekologi, alus, astia, kurkku ja ristus. Siinä oli aiheet. Ja näillä pitäisi nyt sitten mennä. Kuka haluaa olla ensimmäinen? No minä nyt voi olla tästä. Aha, selvä. Saan nämä surkimukset alta pois. No okei, eli Ville asettaa vähän niin kuin tässä tota, rimaan. Ootteko te valmiita kuulemaan vitsejä? Come on! Mä olin jotenkin, niin kun, mä en tiedä miksi mä hetken aikaa toivoin, että kaikki olisi valmiita. Joo, mäkin toivoin hetken, mutta... Itse asiassa tällä kertaa niin ei. Tota, no, mutta Ville, anna mennä. No, täältä nyt lähtee tämmöisiä, että... Kuka musisoi kaupan heavy-osastolla? No? No, kurkuri. Oi jumalauta. Kurkuri. Joo. Mitä hoitaja näytti potilaalle ennen toimenpidettä? No. Alus as dia esityksen. Eihän sano, että tää on huonoja. Nää, no, nää on sun taso on nähnyt ylärajalla siis. Mitä helvettiä? Miksi kolkatalla niin ristiä pitkin valuu jotakin nestettä? No. No siinä oli ristussu roikkumassa. Voi jumala. Hei. Törkeä. Se oli törkeä. Se oli törkeä. Okei, nyt ei enää jännitä niin paljon. Joo, no niin, hyvä. Oliko se viimeinen? Se oli viimeinen, mun koko kolme lupa. Ai, siellä roikku ristussu. No, joo, joo. No niin, kuka tollaista menee sanomaan? Aikuinen ihminen vielä, herranjestas. Otetaanko seuraavaksi vaikka meikäläinen? Mä haluan, mua erityisesti kiinnostaa niin kuin Osku ja Saaran. Otetaan, meillä on kuitenkin niin konkariosastoon, niin me saadaan aluksi alta pois. No mulla oli tällainen, että tuota noin niin... Minne tota gynekologi, niin hän alkoi pitää tota, hän alkoi pitää pimpeistä tämmöistä arkistoa, niin miksi hän kutsui sitä? No. Se oli tämmöinen gynekoblogi. Ei. Oi tällainen. Oh, kiitos. Tuota noin niin minkälaisesta koneesta voi sataa taivalta paskaa? No. Se on tämmöinen ilma-alusastia. Seuraava vähän kyseenalainen kanssa. Mitä yhteistä on pulkalla ja ruumilla? No. Sanoiko joku, ei! Älä mene sinne! Molempia voi vetää. Finish that joke! Molempia on kiva vetää, kun on lunta maassa. No niin. Sitten oli tällainen vielä, mulla on kaksi tässä vielä, niin tämä toinen on niin tyhmä, mä otan sen tähän. On nämä molemmat tyhmiä, no. Mutta tämä, että ketä ristus ei kutsunut synttäreille? No. Ruurasta. Vitun ruuras, saatanen. Ei ole tulossa ristuksen. Mä tiesin jotenkin, että sä sytyt täällä. Mä jostain tiesin, että sä sytyt täällä. Toi oli hyvä. No, mitä yhteistä on seinäjokelaisella tappelulla ja synnytyksellä? Seinäjokisella tappelulla ja synnytyksellä. No. No yleensä yksi avustaja puukkoa tarvitaan. No niin, tää oli tällainen. Tää oli tällainen törkke. Se oli hyvä. No niin, olisiko Saara sitten? Mä otan Saaran tähän väliin. Okei, toi kuulosti väärältä, mutta siis otetaan Saara tähän väliin ja sitten Osku sinä. Okay. Odota paikka. Sinä olet konkariosastoa häneen verrattuna, niin saat odottaa. Otetaan me shown jälkeen sitten. No niin. Turvallinen tila. Rauha. Nyt ensin lähdetään. Tämä nyt oli vähän siinä tässä, mutta millä piirretään hankeen? No? Pulkakynällä. Tuon ruumisjutun jälkeen tämä vaatii nyt ehkä lähdetään rauhallisemmin merkein. Joo. Ja sitten mitä vihannesta Seinäjoen naapurissa syödään? Mitä vihannesta Seinäjoen naapurissa syödään? No.
Kurikakkuja. Mä en uskonut, että tässä kisassa voi siis niinku pahoinpidellä tälläkin tavalla. Et se jotenkin, mä luulin, että nämä voi olla vain törkeitä nämä vitsit, mutta joo, oliko lisää? Joo, sitten no mihin astronautit pissaa? No avaruusalusastia. Se oli hyvä. Se oli hyvä, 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 hyvä. Sitten, no millainen on Jeesuksen kättely? No. Puristus. Hei! Tuo oli etevää. No. Mä olin vastaamassa, että vähän kylmä ja velttu. No, mikä on sitten Jeesuksen kink? Kink? Mikä on kink? No siis tällainen... Hänen... Ai niinku semmonen perversio. Niin, perversio. No. Niin. No. Puristus. Finish that joke! Oliko siinä kaikki? Ei vielä. Ai, okei. Jumalauta, täällä on PowerPointin verran kamaa täällä. Sitten no kuka herättää pilluja henki? Okei. No kuka? No gynekromancer Loki. Mikä? Ja mä en uskonut, että noin juntilla alustuksella voi saada noin intellektuaalin vitsin aikaiseksi. Siis mikä se oli? Gynekromancer Loki. Joo, ei aukea vieläkään. Tuliko siitä edes gynekologia? Mä olisin vastannut vaan Oskari Joutsen, mutta tämä on myös niinku, vastataan okay. Tämä. No niin. Sitten on viimeinen. Nyt tähän, tähän pitää laittaa pieni disclaimer nyt. Siis mä oon ihan silleen feministi ja tämä niinku, vitsi. Tämä on ihan kuin meidän lähetyksestä. Tällä meilläkin alkaa. Ja sitten niinku, tämä on, naiset tekee todella kovan duunin ja he ovat maailman arvostetuimpia ihmisiä tämän puolesta, mutta... Me ollaan samaa allekirjoitamme tämän, me allekirjoitamme tämän. Kyllä. No, kun saa lapsen ja jos siinä prosessissa niin kuin itkee, niin mikä se toimitus silloin on? No. Nynnytys. Tässä on kiva olla itse silleen, että niin justiin saa. Joo, kyllä. Siitä, joo, ei mullakaan ollut tuota täällä. Siitä saitte synnyttävät naiset. No niin, siinä oli kaikkea. Hei, kiitos Saara, oli loistavia. Älä iso minkään. Mahtavia siis. Ja monta. Ja monta. Ja monta. Sä oot selkeesti, sä et puhunut paskaa, sä oot kuunnellut ja oot treenannut tätä. Mut sitten... No niin. Voi voi. Sovinismista puheen ollen, niin... Tosi hyvä alustus. No mä otan tästä alta nyt pois, tuossa oli vähän sama punchline yhdessä, niin no mikä se on Jeesuksen tekovagina? No. Se on tekoristussu. Ai, kato joo. Kysytäänpä nyt, kuka tunteeko kukaan tätä Oskua? Aivan hiljasta. Joo. No musta mahtavaa, että just silleen, että no tässä oli vähän sama vitsi, niin yllättäen sekin liittyy pimppiin. Nämä kaikki vaan liittyy jotenkin. No jos kurkulla tyydyttää itseään ja pääsee sitten ihan maaliin asti, niin mikä siitä sitten no. voi tulla? No. No korkku. Aivan tietysti. Tulee iso korkku. Joo. No, tämä ohjelma loppuu kyllä tämän jälkeen. Ei tule enää mitään syyskautta, se ei on nyt ihan varma. Ei tule, joo, kyllä se on. Siis on neljä. Mutta tämä oli, eikö tämä ollut? No, siis ei. Oli. Mä just tajusin, että eihän tämä olisi mikään ilta-aika. Areenassa joku mummo on siellä. Mitä tämä on? Mä luulin, että TV2 raveja tulee, mutta no, ei. Toivottavasti ei minun mummo, koska hän järkyttyy. No niin. No mikä se on sellainen gynekologi, joka panee paljon? Sä oot hirveä. Sä oot ihan hirveä ihminen. Tää ohjelma on pilannut sun. Mä muistan, että tulit semmosena hentona pienenä poikana tähän ohjelmaan. Mäkin muistan vielä. No mikä se on? No se on gynekologikolo. Sai! Totta. Okei, no sitten mun mielestä tämä Graalin malja. Joo, okei. No niin, nyt se on pakko olla tosi hyvä, kun nää on niin hyviä ollut. Mitä eroa on oskulla ja pulkalla? No valtio vetää pulkkaa edestäpäin. No! Kiitos. Oho. Se oli, hei. Herranjestas. Hei, hyvä yleisö vielä kerran Saaralle isot aplodit.